Lähdettiin kotoa karkuun kiukuttelevia teinejä salille. Mikä sulla on tänään päivän reeni? Kaiken näköistä tässä. Kerro vähän tarkemmin. Rinnalla vetää työn erilaisia soutuliikkeitä. Ja sitten ehkä vähän juoksuvetin. No right. Mä tein vähän etukyykkyä ja vähän kaikkea mitä nyt mitä keksin ja mitä pystyn tekemään. Vähän on lihakset kipeät eilisestä treenistä. Näytä. Ja se on varmaan liian, se on ehkä liian kapea sit se on, kun se on niinku, se on niinku näin. Kumpi käsi? Molemmat on niinku näin. Ja on vähän tosta leveämpi. Joo. Joo, ja sit se kunnon kanssa kaula, se on niinku näin. Okei. Okay. Sulla on taas ranteet niinku tässä, sit ne on tässä. Tällä lailla. Niin. No mä kokeilen seuraavalla kerralla eri tavalla. Lisäsikö se painoa? Tohon. Mä teen tällaisia kevyitä tänään. Terävästi. 115 minuutissa. Mä oon tehnyt nyt 10 toistoa. Mä en tiedä, onko se nyt kahden fiksua, mutta kevyillä painoilla. Onko sulla mielipidettä asiaa? Riippuu, mitä sä haet. Mä tiiä. Mä haluun palautua. Pysyä niin, tai siis tää jalka saada kuntoon. Niin. Se voi olla ihan hyvä. Kevyillä tommosia etukyykkyä. Etukyykky on hyvä, niin se ei raisita sitä takareita. Niin on, se ei oikeesti tunnu yhtään niin ärsyttävältä tuolla. Kyllä. Ja sitten tän jälkeen mä ajattelin tehdä vielä myös työntöjä. No se yleensä auttaa. Noin, nyt on hyvä. Okay. Nyt on hyvä. Just noin. Mitä noita? Tää tuntuu oudolta. Ai ja. Ai huonommalta. Nyt mä vaan teen. Tee vaan. Mä en jaksa nyt. Silloin jos on voimaa, niin ei tarvitse tekniikkaa. Vähän on ikeniä. Tässä sä voit laittaa sen myös pois päätästä, kun sä oot lopettanut kuvaamisen. Todi. Sit on mun vuoro. No en mä tiedä, se ihan pitää sun kokeilla itse, että mikä tuntuu sopivalta. Jotkut työntää aika leveelläkin, sit jotkut kapealla. Kyllä.
No niin, ei kannata liian pitkään tähän, se alkaa hajoamaan. Niin eka sarja. Se oli lämmittely katsomasta. Mitä? Ei oo. Mitä? Parts korttu, parts. Milloin se on kehitetty joskus? 80-luvulla? En tiedä. Mulla on vettä ja mulla ei maistossa. Mulla ei tule juotua. Oikeesti siis mä en tiedä miksi, mikä siinä on, mutta mä en tykkää. Se ei nyt vedot väliin vai? Joo, ei mitään. Eilen tuli juostua kuitenkin. Vähän tuntuu takareidessä jotakin pientä kirjoittaa. Ei ole välttämätöntä nyt lähteä juoksemaan. Joo, mullakin tuntuu takareidessä, as always. Mutta hyvä reini oli. Vaikka ajattelin, että en saa tehtyä mitään, kun on niin kipeät paikat. Sainhan mä. Niin. Mä. Hyvä, kiitos. Kiitos. Kiitos, hei hei. Mä oon kotona. Nähdään se aulassa. Joo, nähdään vaan.